Oi, oi, oi. Käännä siitä, lähetä. Liikkuu. Jes, miten hyvä. No nyt oli helppoa. Odota. Ja nyt lähetys ja liikkeelle. Rauhallinen lähetys ja liikkeelle. Noin. Ei ole liikettä nyt, niin joo. Hyvä! Jes, tule vaan! Rauhallinen lähetys liikkeelle. Yes. Noin. Aiku nätisti. Hyvä. Lähetys siitä. Liike, mene. Ini. No. Hyvä, nyt oli hyvä. Lähetys liikkeelle. Rauhallinen. Ja liikkeelle, mene.